Timo Setä piirtää ja kertoo. Orpon-Purran hallitus lupasi 100 000 uutta työpaikkaa, mutta saimmekin 70 000 uutta työtöntä. Hallitus on ollut vallassa tänään 847 päivää. Siis joka ikinen päivä on tullut lähes 100 työtöntä, viikonloppuisin otettu vähän rennommin. Työministeri vetoaa aina huonoihin suhdanteisiin, mutta yhtä huonot ne ovat olleet muuallakin. Ja päättäjän tehtävä on toimia huonoja suhdanteita vastaan. Muussa tapauksessa, jos hän vain ajautuu suhdanteiden armoille, hänellä ei ole mitään virkaa. Ehkä olisi jopa parempi, ettei työministeriä olisi. Miksi? Koska hallitus on rikkonut ne työkalut, joilla suhdannetta voi korjata. Palkkatuet ja työttömän suojaosat on hävitetty. Jostain syystä hallituksen mielestä on pahempi, että joku on osatuella töissä, kuin olla yhteiskunnan kokonaisella tuella työttömänä. Ja kun nuorten työttömyys on räjähtynyt 70 000, hallitus joutuukin palaamaan erilaisiin tukiin. Ja tarjoilee kuin uutena keksintönä nuorison työllistämisseteliä. No, katsotaanpas. Se kattaa noin 6% nuorisotyöttömistä. No entä ne 94%? Jäävätkö ne sitten heitteille? Toinen ratkaiseva virhe on koulutuksen alasajo. Tässä tragediassa on 3 osaa. Ensin tuhottiin aikuiskoulutustuki, sitten yritysten koulutusvähennys ja nyt vielä julkinen koulutuskorvaus. Juuri nyt, kun pitäisi huolehtia inhimillisestä pääosasta ja varsinkin nyt, kun tekoäly mullistaa työmarkkinat ja koko yhteiskunnan. Meidän pitäisi päinvastoin kaksinkertaistaa yrityksissä tapahtuva koulutus sekä työntekijöille että myös työnhakijoille, kuten kaikissa Pohjoismaissa, joista jäämme nyt koko ajan jälkeen. Joten työministeri, tee itsesi tarpeelliseksi ja hallitus, korjatkaa sen, mikä olette rikkoneet.